Tarja Turunen, virallinen joulun tuoja Suomeen. Hyvää iltaa. Tai päivää. Hyvää iltapäivää. Mitä sulle kuuluu? No kiitos kysymästä. Kaikista, näihin olosuhteista huolimatta mulla menee oikein hyvin, kiitos. Hyvin menee, hyvin pyyhkii. Mä oon siinä käsityksessä, että sä käväisit Suomessa tuossa marraskuun kohdassa piipahtamassa. Oliko se ihan pikainen promoreissu vai olit se täällä enemmänkin? Kyllä mä olin semmoisella salaemyhkäisellä reissulla. Ei kun oikeasti mä kävin toki työjuttuja tekemässä siellä ja kävin myöskin piipahdin Isukin luona Pohjois-Karjalassa, joka oli todella iloinen yllätys, että sattui olemaan pari päivää vapaata, niin tosi kiva, että häntä olen nähnyt viimeksi jouluna, niin kyllähän tässä tämä on oikeasti ollut kyllä etänä joutunut hoitamaan montaa ihmissuhteitakin. Kyllä. Näin on, mutta kiva oli käydä Suomessa. Se oli ihanan piristävä syksy ja ihanat värit vielä, ruskan värit Helsingissä varsinkin. Ja no kerkesit, nyt täällä on se perinteinen, kyllä sä tiedät, ei sulle tarvitse kuvailla, kun sä oot suomalainen kuitenkin, eli harmaata ja märkää. No nyt on niin, näinhän se on. Joo. Tämä on kyllä iloinen uutinen, vaikkakin sun joulukiertue alun perin piti olla vähän isompi, mutta tämä on iloinen uutinen, kun kaikilla on ollut vähän semmoinen fiilis, että joulu on nyt peruttu, mutta kun Tarja Turusen joulukonsertit kerran tulee, niin sehän tarkoittaa, että meillä on joulu olemassa. No toivottavasti näin, että kyllä ne konsertit mullekin sen joulun tuo, että kyllä todellakin olisi ollut pitkä kiertue tiedossa, mutta tällä kertaa hyvinkin lyhyt. Mutta siis jos kaikki hyvin menee, niin mut nähdään Suomessa hyvinkin pian, että joulukuun puolivälin jälkeen aivan mahtavaa. Joo. 3 konserttia. Joo, 17. päivä on Kultsa, Helsinki 18 on Logomo, Turku, se 20. päivä on Tampere-talo ja liput on jo myynnissä. Ja voin sulle muuten kertoa, että me ollaan soitettu tässä näissä erikoisoloissa tuossa alkusyksystä muutamia keikkoja täällä, niin juuri noissa paikoissa niin noi turvajärjestelyt ovat erittäin hyvin hoidettu, tai että siellä on tosi hieno, turvallinen ja rento silti olla. Tulee varmasti... No joo, kyllä mä kuvittelisinkin. Niin on. Sen verran isommista venueista on kyse ja kuitenkin on niin kuin varmasti helpommin järjestettävissä tämmöiset asiat. On. Sitten mä vasta huomasin ihan äskettäin, että hetkinen, sä teet myös ton stream-keikan kanssa 11. päivä. Joo, no kyllä 11. ja 12. päivä yöllä. Siis oikeasti meidän aikaa 2 aikaa, vaan Suomessa jopa 3 aikaa laulan seuraavan konsertin, että 2 konserttia niin kuin saman päivän aikana, no se menee sitten näin, että se on katsottu vähän Etelä-Amerikan mukaan. Niin, mulla on suuri yleisö Etelä-Amerikassa ja Amerikan puolella, että vähän sitäkin, että heitä ajatellen, että mikä sattuisi hyvin nappaamaan, mutta aivan ihana, koska enemmän niin kuin, nämä striimauskeikat on joulukonsertteja, ihan sama konsertti, mitä tullaan Suomessa sitten näkemään ihan livenä, mutta sitten nämä rokkikeikkojahan, kun ei ole tässä pystynyt tekemään ainoatakaan, että kun en mä ole saanut mun bändin sällejä saman katon alle niin kuin mitenkään, että he kuitenkin asuvat joka ikinen eri maissa, niin tämä on kyllä aikamoista herkkua päästä musisoimaan taas oikeasti muusikoiden kanssa, eikä vain ja ainoastaan yksin. Aivan. Mä olin mä mietin, että ootkohan sä tehnyt noita striimikeikkoja, ja sitten mä täysin, että tosiaan eihän se ole mitenkään mahdollista, kun sun bändi on ihan pitkin ja poikin kaikkialla. Kyllä. Kauhean ikävä ja todella, no totta kai yhteyttä pidetään ja biisejä kirjoitellaan ja sävellellään, mutta siinäpä se. Jussi Kuusyssi ja Brunssin vieras. Onko erikoinen tilanne? Multa on itse artistina kysytty, että oliko erikoista tehdä striimikeikka. Me tehtiin omamme nimenomaan tuolta Kulttuuritalolta. Niin mun mielestä ei siinä mitään. Totta kai siitä saa semmoisen extra boostin, kun sä näet, että se yleisö siellä heiluu, mutta kyllä säkin oot sen verran monta TV-keikkaa tai videoa tehnyt, että siitä vaan vetää ja parhaansa tekee, niin se keikka tavallaan. Niin on se jotenkin outo. En mä vielä tiedä, nyt kun vielä tämä tilanne on tällä hetkellä vielä pahenemassa. Mulla noissa striimauskeikat tulee ulos Düsseldorfista, tänne tehdään Düsseldorfissa Saksassa, niin sielläkään varmaan live-yleisöä, ei sitä minimaalistakaan live-yleisöä saa paikalle ottaa. Joo. Mutta sehän olisi ihanaa, että siellä olisi muutama fani, tiedätkö,
vähän nostamassa fiilistä ylemmäksi, mutta sitten meillä on ne muutamat teknikot ja striimauttiin, niin juhu. Meillä oli meidän keikkamyyjä. Yksi ihminen taputti kyllä. Kyllä se on toki näin, mutta kyllä mä uskon, että ihanaa sitten joka tapauksessa, kun tietää sen, että... Ja mun näitä joulukeikkoja, niitä on pyydetty, mä oon tehnyt nyt Euroopassa niitä toki, mutta en muualla maailmassa vielä. Niitä on pyydetty monen vuoden ajan jo muualle, mutta eihän niitä ole ihan mahdotonta, kun se aika on hyvin rajallista näitä tehdä, että kun se on se 1 kuukausi that's it ja Aivan. Kysyntä on muualla, niin, mutta nyt on sillekin mahdollisuus. Että totta kai tämä on tärkeä juttu, iso juttu mulle, että tähän tuli mahdollisuus. Aivan. No, joulu ja sinä, niin teillähän on pitkä historia yhdessä. Sun artistiudessa ja joulussa on pitkä yhteys. Mä jotenkin, muistatko joku varmaan 15 vuotta sitten, kun oltiin todella kuumana helteisenä kesäpäivänä, satuttiin Finvoxin studiossa törmäämään ja sä koitit siinä hakea vähän siinä hikisenä joulutunnelmaa. Joo, voi jestas. Taidettiin laittaa tontutkin seinille rakennella Finvoxin studioille, että niin kuin jollain tavalla pääsisi joulufiiliksiin. Aivan. Taisi olla kyseessä mun ensimmäisen joulualbumin nauhoitus. Voipi olla. Joo, mä muistan sen hetken kyllä. Mutta no joo, sun joululaulut ei ole ihan sitä tip-tap, tipe, tip-tap. Ei todella. Okay. Ei varsinkaan uusin tämä, nyt tulee just julkaistua, just esimerkiksi pari päivää sitten julkaistiin mun albumi, niin kuin siitä tuli live-albumin muodossa jo ennen julkaistu tämä From Spirits and Ghosts-albumi, ja tarkoittaa sitä, että se on todellakin aika synkempään sävyyn tehty joulualbumi, koska joulu meille kaikille ei todellakaan ole mikään ilon juhla, riemun juhla. Se on toki meille suomalaisille perheen juhla, mutta monille myöskin suomalaisille myöskin surun juhla, koska tässä vuosien aikana elämän kaari on ja monilta lähimmäiset lähtee liiankin ajoissa. Se on mulle käynyt itselleen sama juttu, niin tämä albumi on niin kuin enemmänkin omistettu heille The Lonely Souls in Christmas. Sä oot niin oikeassa tossa, että todellakin on tosi paljon ihmisiä, jotka pelkäävät ja vihaavat joulua, koska silloin ollaan todella yksin, niin tämä vuosi, jos joskus, niin ei ihan perusperheetkään pysty olemaan kimpassa juuri tänä vuonna. Niin. Juuri tänä vuonna, kyllä. Ihan totta. Ja mä kirjoitinkin sille albumille biisin nimeltään Together. Ja se tarkoittaa just tämä aika niin kun on juuri tätä, että sitä yhteen pääsemisen riemua. Me kaikki kaivataan sitä yhdessäoloa. Ja Kyllä. Se on todellisuutta. Jussi Kuusysi ja Brunssivieras. Sulla oli viimeinen keikka. Mulla oli viimeinen keikka Espanjassa maaliskuun alussa. Mä olin just aloittanut Euroopan kiertueen. Mä olin tehnyt Espanjassa, Portugalissa ensimmäiset keikat ja olin Ranskan Marseillessa. Crew oli kasannut kaikki kamat jo. Stagelle oltiin valmiina soundcheckiin, kun tuli tieto, että maitojunalla kaikki kotio. Että se loppui siihen ja mun sitten piti tietysti lähettää kaikki kotioon ja epätietoisena siitä, miten pitkään tämä kestää. Mutta kyllä niin kuin ihan mielessä on se päivä vielä, että miten sitä halailtiin ja sanottiin, että toivottavasti nähdään pian. Ei ole sen jälkeen keikkailtu. Niinpä. Se oli maaliskuun alku. Joo. Meillä meni niin pitkälle kuin maaliskuun 18, koska me oltiin Venäjän rundilla vielä ja Venäjähän itse kielsi sen, että ei täällä mitään ole ja se oli aika hurjaa, kun välillä sä tiedät, että siellä ei ole aina ihan kenttää, sä et voi lukea uutisia ja hotellissa vähän näet jotain BBCtä, että mitä helvettiä täällä tapahtuu ja sitten samarasta kotiin 18 päivä ja tuntuu jotenkin, erittäin epätodelliselta, mutta kaikki terveenä ja siitä saa olla kiitollinen. Kyllä, samoin. Meilläkin kaikki on kyllä pysyneet terveenä. Että hyvä. Yhdellä ihmisellä, monitorimiksajalla on ollut korona, mutta tosi lievä. Okei. Hyvä, että on ollut lievä. 20 vuotta sä oot rundannut ja miten sä oot osannut pysähtyä? Tai meillähän artisteilla aina on se joskus on joku loma tai joskus on albumin teko pysähtyminen, mutta silloin on aina tiedossa, että koska lähdetään.
niin onko se ollut erikoista nyt? On ollut todella erikoista. On ollut todella erikoista ja varsinkin alussa niin ehkä henkisesti kaikista niin kuin painavinta, voisi sanoa, että vaikeinta. Että mä olisin niin kuin, uupunut mihinkään syvempiin syövereihin, mutta se, että se epätietoisuus siitä, että ainahan meillä artisteilla, muusikoilla on ollut sellainen, että meillä on pakko ollut niin kuin taistella unelmista ja pakko pysytellä siellä tietyllä tavalla niin kuin in the scene. Mutta että se ei ole koskaan ollut sellainen, niin kuin, että voi oot niin kuin kuitenkin etuoikeutettu, että saat tehdä musiikkia sitä, mitä rakastat. Että niin moni ihminen kärsii, kun joutuu olemaan duunissa, mistä ei tykkää. Mutta se epätietoisuus, niin kyllä se mua iski tosi syvälle, että ei hitto, että nyt ei niin kuin saa tehdä töitä. Nyt et saa. Nyt ei Aivan. voi. Kaikki suunnitelmat on tehty jo pitkälle hamaan tulevaisuuteen ja ei voi tietää. Sitä pitää vaan niin kuin kärsivällisenä katsoa ja miettiä, että okei, nyt toi peruutetaan, toi jatketaan ensi vuodelle. Vuoteen 2022, okei, niinkin pitkälle. Että okei, no tässä mennään. Että se oli niin kuin henkisesti varmasti kaikista pahinta. Ja mulle se iski stressinä kroppaan. Ihan täysin. Joo. Okei. Okay. Kroppa rupesi, jalat oli ihan tuusan nuuskana, on vieläkin itse asiassa. Että mä oon ollut aina kovaa urheilemaan ja viimeiset vuodet ja ylläpitänyt kuntoon, niin eipä tässä nyt ole paljon juostu. Että kyllä mä vielä kävelylenkkiä pystyn tekemään, mutta siihen loppu juoksemiset kyllä. Niin kuin, sillä tavalla korona istui mun kroppaan, stressinä, että ihmiset kun stressaa. Aivan. Ja stressiähän tämä tilanne tuo. Ja stressi kyllä voi myöskin lopulta vaikka tappaa. Että kyllähän se on siis oikeasti tosi paha juttu. Aivan. Mä just mietin, että mä niin näen, että sulla on jotkut sporttirutiinit ja sitten sulla on lauluharjoitusrutiinit tai jotakin. Plus sulla on perhe, mutta no urheilu on ollut sitten vähän vähemmässä roolissa. Näin on, ja sekin on ollut aika, no kyllä, mutta kyllähän mä urheilen. Jumalista, mulla kävi personal trainer käynyt. mä käyn PT käy itse asiassa meillä kotona, että tänne nyt saa tulla, niin PT käy kotona treenauttamassa ja sitten kuntopyörällä poljen ja käyn joka päivä aamulenkillä ja niin kuin teen minkä pystyn. Okei. Mitäs sitten tyttären kanssa, niin onko sulle tullut uusi titteli, ootko sä opettajakin nykyään? Onko hän ollut etäopetuksessa vai koulussa? Etäopetuksessa hän oli sieltä maaliskuusta kesäkuun loppuun. Niin kun, kyllä siinä roolit meillä vanhemmilla muuttui ihan täysin. Että kyllä, todellakin. Mites se luonnistui? No siis meillä kun on vain yksi lapsi niin. Ja hän on nyt 8V niin, ja tosi itsenäinen ja niin kuin, semmoinen penska, että hänet niin kuin pystyy jättämään yksinään, hän hoitaa hommansa siinä mielessä, että siinä asiasta mä en niin kuin tarvinnut hirveästi stressata. Kyllä se alku oli sitä, että piti valmistaa ruoka tiettyyn kellon aikaan mennessä, kun tytöllä oli vaan se tietty puoli tuntia aikaa syödä ja näin poispäin. Että kyllähän siinä oli niin kuin näitä tämmöisiä ja sitten piti yhdistää Zoomissa oikeat koodit ja apua ja mikä se on, tämä meni väärin nyt tämä passcode. Apua, siellä se opettaja odottaa, ei voi olla kuin 2 minuuttia myöhäistä apua. Että tämmöisiä panikointia, niin kuin ylös alas rappusia, mutta siinä tuli juostua kilometrejä. Niin. Mitä kieliä sun tytär puhuu? Hän puhuu suomea, espanjaa sekä englantia. Ja englantia ehkä kaikista parhaiten tällä hetkellä, kun koulu on englanniksi. Ja te kotona puhutte espanjaa? Vai? No, ja isänsä kanssa puhuu espanjaa, mun kanssa suomea. Okay. Meillä on 3-kielinen perhe ihan täysin, että se kieli vähän kyllä kääntyy aika nopeasti. Tunnistaako karjalaista murretta hänen puheestaan? Mua kiinnostaa. No kyllä, ja siis kun me oikeasti käytiin Suomesta nyt, niin sehän lähti heti. Sieltä alkoi tulemaan. Se oli aivan sulosta, koska mä en ole häntä kuullut puhumaan Karjalan murteella, mutta sitten kun hän oli niin kuin mun isän kanssa vähän sen 1 päivän kokonaan serkkuensa kanssa leikki, niin sitten alkoi tulla jo. Tuli aivan sulosta kyllä, että vau, että kyllä se on tarttuvaa on hänellä, vaikka ei olisikaan siellä jatkuvaa toistoa. Mahtavaa. Jussi Kuusyssi ja Brunssin vieras. Mä katsoin vähän, sä oot tehnyt noita Instagram-livejä. Onko se susta kivaa? Mä en ole nimittäin itse oikein osannut lähteä siihen leikkiin. Tiedätkö, mä tein niitä silloin alussa. Oikeastaan niin kuin 2-3 kuukautta
2-3 kuukauden ajan mä tein niitä. Sitten mä ajattelin, ei hitto, että kyllähän tämän pitää loppua tämän peli. Että ei se niinku, jotenkin siitä ei niinku, totta kai mä halusin niinku antaa ihmisille sen hyvän mielentunteen. Se oli ennen kaikkea se mun niinku ajatus siitä. Ja tulihan siitä tietysti hyvä mieli itsekin sitten lukea kommentteja ja saada palautetta ja näin. Mutta sitten kuitenkin tuli se tuo jumalista, että koko tämä teollisuus on niinku täyden nollatilassa tällä hetkellä. Aivan. Koko tapahtumateollisuus, varsinkin Espanjassa, niin eihän täällä ole, kun täällä on teatterit auki, ei mitkään venuet auki, ei ole tapahtumia, niin tulee se, että voi vitsi, että mitäs sitten, että täällä mä nyt tätä teen, soittelen joka viikonloppu ihmisille ilmaisiksi ja sitten mietin, että tuleekohan kukaan enää konsertteihin milloinkaan. Niin. Onko tässä nyt mitään järkeä? Aivan. Niin. Mitä sä tykkäät mikä on sun suhde someen? Onko se niin kuin vaan, että sinne sitten laitetaan, kun on keikkapäivämäärä, että tule? Vai mä nimittäin, sulla on niin pirusti seuraajia. Mä nimittäin itse olen vähän vanha jääräpää ja mun tytär just opetti, että sun kannattaa tehdä noita reelseja. Mä olin, että okei, mitä ne on? niin just. Niin. Mitä ne on? No, ne on kuulemma Instagram pöllinyt TikTokista jotkut parhaat puolet. Ja mä oon nyt 3 osannut tehdä. Sä voit käydä katsomassa. Joo. Voi taivas. Joo. Vaihtuvuutta on niissä niin paljon. Pitäisi olla niin kuin oikeasti jatkuvasti ineessä, jatkuvasti niin kuin ajan hermoilla, että mitä tapahtuu, että pitäisi olla. Että kyllähän mulla on ne ja on todella tärkeää. Somehan on äärimmäisen tärkeä asia tänä päivänä artistille, että saada sitä informaatiota julki ja muuten. Mistä mä tykkään? Facebookia mä käytän ainoastaan tämmöisenä informaation väylänä. Joo. Semmoisena enemmänkin tärkeimpien asioiden ilmoittamiseen. Ja sitten Instagramista mä oikeasti tykkään, kun siellä pystyy vähän pelleilemäänkin ja ei tarvitse niin vakavasti ottaa tätä asiaa. Että aivan. Pystyy ottaa hauskoja kuvia ja näin. Ja Twitter on hetkessä elävä. Mutta siinä päivänä mun 3 tärkeimpää on oikeastaan, mitä mä ylläpidän jatkuvasti. Niin just. Mulla on Facebookissa muistaakseni 1 frendi. Kiva, mutta hei, kyllähän se on alkua. Sillä artistisimulla on sitten niitä seuraajia, mutta se on vissiin eri asia kuin tuo ystävä. Eli joo. Ihan totta. Joo. Ootko löytänyt jotakin itsestäsi uutta niin sanottua koronaskillsia, kun jotkut on alkanut tekemään jotakin ihan muuta kutomaan? Mä tunnen yhden basisti, joka lensi ton lentolupakirjan tässä koronan aikana. Ja mulla tuli niin huono omatunto, kun mä en oikein. Mutta onko jotakin, mitä on tullut lisää sun elämään tässä, kun kaikki muut on melkein viety? No, ei mitään sellaista konkreettista, mutta kyllä mä voin sanoa, että aika paljon positiivisiakin juttuja on tapahtunut tämän ajan aikana, mutta ei niin kuin en mä ole opetellut tyyliin, en todellakaan lentämään ole opetellut tai muuta. Polkupyörälläkin pystyn ehkä ajamaan, vaikka polkupyörän omistakaan. Ehkä vielä osaa, mutta jotain uutta uutukaista on aika paha. Kyllä niitä vanhoja juttuja tullut tehtyä, vaan ehkä vähän rauhallisemmin mielin. Okei. Takas vielä jouluun. Mikä on sun joulurutiini? Mikä on Turusen Tarjan perheen joulurutiini? Ja aiotko sä viettää sen aaton täällä Kiteellä kenties vai meettekö takaisin keikkojen jälkeen sitten Espanjan kotiin? Kyllä mä tällä kertaa palaan sieltä Suomesta tänne Espanjan kotiin ja no meillä tyttö käy koulua ihan sinne 20, onko se nyt 22. vai 3. päivä vasta lopettaa, että meillä menee aika niin kuin likulle näihin ihan tänne aattoon asti, että en mä varmaan, no mä tykkään valmistella kyllä joulua, että kyllä meillä joulukuusi aitokin sellainen löytyy nurkasta tai tulee löytymään. Se ei ole mun juttu, ei ole mun duuni kyllä todellakaan, mutta äiti karkaa pois kotoa, niin sitten isä saa hoitaa nämä tämmöiset jouluvalmistelut. Hyvä. Kyllä, mutta ei niinku sellaista rutiinia olla, että ollaan ihan, ehkä me tavataan naapureita ja meillä on mun aviomiehen äiti, argentinalainen äiti on 92 täällä, 92-vuotias, niin varmaan hän tulee meille sitten jouluviettoon. Wow. Ja Suomi-ruuat käydään hakemassa tuolta Fuenkirolasta, jos on mahdollista. Mahtavaa. Jussi Kuusysi ja Brunssivieras. Mä kysyn tätä kuulijoilta sekä aika monelta
tunnetuilta ihmisiltä, kun tämä ei ollut ehkä kaikille paras vuosi tämä 2020, mutta mä koitan kysyä, että best of, mitä on ollut parasta vuodessa 2020. Tarkoitus mun on tehdä tästä niin kuin koota joku top 10, mutta jos sä pystyt antaa mulle vaikka 3 hyvää asiaa, se voi olla, että se on tapahtunut sinulle tai ylipäätään maailmassa. No perhe on ollut kyllä se perheen läheisyys. Se on korostunut ehdottomasti tänä vuonna. Varmasti. Ja rakkaiden ihmisten merkitys ylipäätänsä. Varmasti. Ihan, että se on kyllä kaikista tärkein oikeastaan. Sitten se, että kun aika on vähän niin kuin, ajan on antanut pysähtyä, niin sitä on päässyt myös tuonne omaan pääkoppaan mietiskelemään, mitä siellä oikeasti tapahtuu ja miksi tapahtuu mitäkin. Eli se on ollut semmoinen itsetutkiskelun vuosi oikeastaan tämä. Toi on varmasti joku semmoinen juttu, joka yhdistää meitä ihan kaikkia. Että joutuu miettimään. Ja varsinkin jo me artistit mietitään, että ketäs me niinku oikeasti ollaan, jos ja kun niinku toi viedään pois. Mutta itse tutkiskelua, mutta perhe on tärkein ja rakkain. Niin, oikeastaan siinä on kaksi niin kuin erittäin tärkeää. Tuo oli tosi kauniisti sanottu. Niin. Sitten toki tietysti ihan mulle artistille, joka kiertää maailmalla jatkuvaan soittoon ja oikeastaan se perheen tärkeys, se on ollut aina hyvin tärkeä asia, että ne kotiin palaamiset on ollut tosi ihania hetkiä näin. Ikävä on jatkuvaa tuolla maailmalla matkaat, mutta niin kuin nyt se, että mä oon myös saanut rauhoittua oikeastaan siitä, että mä oon nähnyt siinä myös hyvin paljon positiivista, että mä en ole tarvinnut koko ajan mennä. Mä oon saanut fyysisesti itteni parempaan kuntoon, vaikka niin kuin stressi onkin se, joka on niin kuin vienyt taas asioita, toisia juttuja Aivan. Niin huonompaan suuntaan. Mutta ei ole tarvinnut joka aamu, yö juosta lentokentän niin kuin turvatarkastuksiin, repistä laukkuu kello 03.20 jossakin. Ihan totta. Että kyllä mulle niin kuin se, että mä niin kuin katon itteni peilistä, niin ihan kuin olisi rypyt hävinnyt tyyliin. Sulla ei mitään ryppyjä ole koskaan ollut. Ei vaan, mutta ihan oikeasti. Että tuntuu, että niin kuin, ei ole tarvinnut käydä botox-hoidoissa. No olisiko toi siis se top 3 viimeinen? Joo, jos on ikinä käynytkään, mutta ihan oikeasti varmaan on sitä. Että ei ole kyllä tarvinnut hirveästi kauneussalongissa istua tänä vuonna. No joo, kyllä. Hei, top 4. Rahaa on säästynyt. Joskus sitä myöskin kuluu, koska kuluja on koko ajan ja elämässä on, ja sitä ei niin kuin tullut ole mitään tänä vuonna. Niin. Mutta raha on myös säästynyt. No mihinkään ei ole menty, eikä varmaan, niin aivan. Eikä tarvitse joka päivä uutta nahkarotsia ostaa. Niin, ihan totta. Hienoa. Hei, mä toivon sulle turvallista lentoa tänne Suomeen sitten, kun tulet ja erittäin jouluisia ja hyviä keikkoja. Edelleen 17. päivä Helsingissä, 18. päivä Turussa ja 20. päivä Tampereella. Ja iloa ja terveyttä koko perheelle sinne Espanjaan. Voi, että ihana kuulla ja samoin sulle ja sun perheelle ja kaikille sinne Suomeen terveisiä paljon täältä. Aurinkoterveisiä vähän sinne Kaamuksen keskelle. Kiitos, sitä me kaivattiin ja sinä sitä varsinkin tuot positiivisuudellasi. Kiitos sulle Tare Turunen ja ensi kerralla toivon mukaan naamatusten. Hyvä, toivottavasti näin. Ihana kuulla susta, pidä huolta. Samoin, kiitos. Moikka! Kiitos, moi moi. Jussi Kuusyssi ja Brunssi vieras.